Elektronin konkretisoituminen ja samaa käsitellään kvanttihyppy. Miksi ei ole olemassa kvanttihyppyä? Tietyt havainnot ilmiöt aiheuttavat sellaisen asian, kun ei pysty selittämään näitä ilmiöitä ja havaintoja, niin keksittiin kvanttihyppy, jossa elektroni ikään kuin hyppää radalta toiselle liikkumatta näiden paikkojen välissä tilaa. Ja tämähän on tosi merkillinen väite ja eikä siinä todellakaan tarvitse uskoa. Kyse on siitä, että koko nykyinen atomimalli on virheellinen. Ei sillä ole mitään elektroneja, jotka pysyttelevät atomiytimen ympärillä. Ei se ydin kontrolloi elektroneja. Sinne tulee joka suunnasta atomiytimeen pieniä tihentymiä, jotka aiheuttavat ulkoisen paineen siihen atomiytimeen. Ne työntyy kvarkkien sisälle, kohdistaa niihin ulkoisen paineen, mutta koska se kvarkki on niin tiheä, niin se kvarkki kykenee työntävän voiman avulla pysäyttämään nämä tihentymät, jotka tulee kvarkkien sisälle. Ja ne ei tietysti pysähdy täysin, koska kvarkki itse koostuu pienemmistä tihentymistä, jotka kierrättää sitä asiaa, niin se kvarkin sisälle työntyvä tihentymä muuttuu kvarkin sisäiseksi liikkeeksi kautta paineeksi. Mutta koska tämä kvarkissa työntyy myös ulos niitä pieniä tihentymiä, niin niitä kun työntyy se ulos, ja ne vuorovaikuttaa matkansa aikana ydintä kohti tulevien tihentymien kanssa, niin syntyy semmoisia aaltoilmiöitä. Ja ulkopäin tuntuvat tihentymät kohdatessa aaltoa ja ryhmittyy itse aalloiksi vastuksen takia ja kykenevät sitten myöhemmin muuttamaan nämä tihentymät, jotka tulee ytimestä aalloiksi, jotka myöhemmin muuttaa tätä ulkoapäin tulevia tihentymiä taas aalloiksi. Eli silloin tullaan siihen, että nämä ulkoapäin tulevat tihentymät, kun ne muokkautunut aalloiksi, niin kohtaa tietyllä etäisyydellä atomin ytimestä näitä tihentymiä aaltoja. Ja ne kykenee muuttamaan nämä tihentymät elektroniksi, koska ne nopeuttaa niiden entropiaa, sisäistä liikettä. Sillä systeemillä on sisäinen liike. Ajatellaan tätä, niin täällä on näitä tihentymiä, ne liikkuu tohon suuntaan. Ja nyt kun täältä tulee toista suunnasta näitä tihentymiä, niin nämä punaiset kuvaa nyt niitä, jotka menee toiseen suuntaan. Ja kun ne tulee sinne tämän systeemin sisälle, niin niitä onkin nyt niitä tihentymiä 2 kertaa tiheämmin. Ja sitten tullaan sitten siihen, että tämä ulkoapäin tuleva tihentymäaalto kykenee nopeuttamaan tämän aallon sisäistä liikettä. Ja näihin tuleekin enemmän ulkoapäin pienempiä tihentymiä. Ja ne nopeuttaa näiden tihentymien sisäistä liikettä, sisäistä painetta, koska nämäkin koostuu vielä pienemmistä tihentymistä. Ne alkaa laajenemaan nopeammin, jolloin nämä lähestyy toisiaan liikkumatta toisiaan kohti. Koska nyt tähän systeemiin kohdistuu ulkoinen paine myös. Näitähän riittää joka suuntaan näitä tihentymä siinä aallossa. Ja näin me saadaan syntymään ja konkretisoitumaan tämmöisiä pienissä tihentymiä, joita meidän mittalaitteet ei rekisteröidä, niin niistä yhdistyy ja konkretisoituu uusi elektroni. Ja sitten ne tutkijat luulee, että hei, he saa irtoamaan sitä atomiytimestä tai atomin ympäri tai jonkun elektronin, joka mukaan on ollut siellä. Vaikka oikeasti kyse on siitä, että sitä ytimessä työntyy ulos tihentymiä, jotka ryhmittyy aalloiksi, jotka kohtaa ydintä kohti tulee tihentymän aaltoja vaan tietyllä etäisyydellä sitä atomiytimestä. Siinä ei tarvita sitä elektronia emittoimaan sitä fotonia. Täällä tuleva fotoni saa näistä aallossa syntymään samalla menetelmällä uuden fotonin. Ja se syntyy suoraan näistä tihentymistä, joita työntyy atomin ytimestä ulospäin. Mutta näistä voidaan saada syntymään myös elektroni. Tähän jää tilaa vielä tähän, niin pistetään saman tien tämmöinen hyvin yksinkertainen asia, että kahden tihentymän systeemi, niin sillä on semmoinen sisäinen liike, sisäinen paine. Täältä työntyy asia tätä kohti, työntävänä voimana täältä työntyy tätä kohti. Toki näissä työntyy joka suuntaan sitä asiaa. Mutta tähän kahden tihentymän systeemi kohdistuu ulkoinen paine. Näihin tihentymään tulee täältä päin pienempiä tihentymiä, jotka pyrkii työntämään jo tohon suuntaan. Mutta kun ne tulee niin lähelle toisiaan, niin se sisäinen liikepaine voittaa ja se hylkyminen vahvistuu. Ne työntää toisensa kauemmaksi. Mutta tässä vaiheessa sitä asiaa työntyykin enemmän täältä ohi, koska ne on kauempana toisistaan. Tällöin ulkoinen paine täältä päin voittaa ja työntää tätä tohon suuntaan ja tätä täältä tohon suuntaan. Ja sitten ne tulee taas toiselle lähelle, mutta sisäinen liike taas pyrkii työntämään pois. Eli tähän riittää pelkkä työntävä voima.
ja kaikkien riittää. Minä vaatin, että kaikkien riittää pelkä työntävä voima. Kaksi sanaa, työntyminen ja toinen sana on kierrätys. Nämä tihentymät kierrättää keskenään sitä asiaa ja kohdistaa toisiin työntävää voimaa. Systeemillä on aina sisäinen liike. Tämä tihentymä koostuu pienemmistä tihentymistä, jotka kierrättää sitä asiaa. Sillä on se sisäinen liike, joka pyrkii hajottamaan sitä isomman alueen. Mutta sillä on ulkoinen paine myös. Muista vastaavasti tihentymä tulee ulkoa päin sitä kohti tihentymiä, jotka työntyy sen sisälle välittää liikkeensä työntämänä voimana, jolloin se pyrkii pitämään sitä kasassa. Et sä tarvii mitään muita sidosvoimia tai vetäviä voimia tai jumalia, joita kututaan kaareutuvaksi avaruudeksi tai laajenevaksi avaruudeksi. Se avaruus on itsessään ei yhtään mitään, ja siellä avaruus on ikuista asiaa, joka kierrättää itse itseään hyvin yksinkertaisella tavalla. Kiitos.